Laita meriittiskaappiin, meillä on olarisertifikaattia. Fika 100 läpät, mil heiluttaa tätä paattia. Joku naatti, eihän räpil pidä liikaa päätä riivaa. Kun herää mietin mitä skruudaa enkä mitä skriivaa. Kiva räppi fantasial, jengi elämänsä kuvittaa. Ei se on mut pois, mut kyllähän se nyt huvittaa. Ollaan niin gangsta, kuulostaa teineet jotka angstaa. Puhutte paljon virus, mut alkatte hivassa vaan hanskaa. Ja vittu meillä on hauskaa kuten reppa tekuu lilvei. Painetaan vittu poliisit kun ne kerran putka vei. Suomi räpistä ei tuu montaa hyvää miele yhtymää. Jos mieli tekee yhtymää, onks pakko räppää ryhtymää? Ei kovin valoisia lyhtyä, mielikuvitus posse panttaa. Kun 100 sama viisilistaa koristaa takakantaa. Vaikka ei oo nubi brändi, vetää keikalla paska känni. Se jos mikä nää streittari, räppäreitä bänni. Käsi sunaisen nännil, se juoksee verran sijassa. Mut rapperit sanoo kannivaks meidän läpät syö miestä. Enkä kato vierestä, kun pilatte tän genren. Eiköks kuuntele reilu kerro mitä asiat oli ennen. Psykoosi, lätkäräppiä, tekotaide, stylia. Moni ei keksi levylle enää yhtään hauskaa lainia. Mainita pitää vielä näitä suosituksen mestareita, jotka katoo jo eka illan jälkeen kaikilta festareilta. Brändi johon voit luottaa. Brändi johon voit luottaa. Brändi johon voit luottaa. Brändi johon voit luottaa. Ahaa, aiot siis plagioida asaa. Ja seuraavaksi rupeet varmaan jo live huppabändiin kassaan. Ja ei tasan osata, kun edellisetkään mainita. Soita Teemo Lumenissa, voi sulle oman tyylin stylata. Eikä tosikoita kaivata, voi sulle versen lainata. Meidän elämät tippuu kun Samuli Edelman laivalta. Säästy vaivalta, parhaat laine ei skriivaa monta timmaa. Ne tulee kun on tullat, siellä saa kirja kädes rimmaa. Et tuu käärit täältä pätäkkää. Ehkä pätkät sätkät eikä kiinnosta, pysyt piikissä ku lätkä jätkä. On leijona, varat antiloopit ja kasveet. Räpit sivaltaa kun sapeli on kebab saas falafelin. Syö kasviksia, on ollut tapa polttaa rehut. Ja sehän haistaa takuklubin räppäreiden oma kehu. Nää jehut löydät daveltetti tuopista ideoit. Ei siis tulla vaan Oskarille kuvaamaan videoit. Toi tää brändi ja bändi on siis pirun luotettavaa. Eikä meidän riimien tajumiseen tarvi Suomen tajaa tuonne pana aika määreis. On melkein pahoja tapoja, mut moni räppäni ybersfääreis, ettei ymmärrä itekään sanoja. Näen sun naamasta, oot vääräs paikas. Lähe menet auto, kun ei oo koskaan ollut raikas.